Tällä kertaa meillä on John Deere 8410. Sitä edeltävä malli oli 8400, joka tuli 95 markkinoille, tai siinä 90-luvun puolessa välissä. Ja tämä korvasi sen, tämän jatkaja oli 8420, jossa ei ollut hirveästi eroa enää tähän 8410 muuta kuin, että muotoilu oli tyylikkäämmän näköinen, uudemman näköinen ja elektroniikka oli parannettu niin vaihteistossa kuin moottorissa. Oli saatu enemmän tehoa, oltiin saatu vaihteisto vaihtamaan paremmin. Tässä traktorissa on yli 1200 newtonmetriä vääntöä, mikä on aivan valtavasti. Ja tämä on yksi suosikkitraktoreita ollut John Deereltä ja on kyllä niittänyt mainetta. Ja tämä kyseinen yksilö on myyty uutena Suomessa. Konedatan mukaan Suomeen näitä ei olisi tuotu, mutta tämä esimerkiksi yksilö on Myrskylään päässyt ensimmäisenä vuonna 2000 ja sieltä se on siirtynyt tälle kyseiselle maatilalle. On kyllä komean näköinen, on komeat soundit ja on mukava ajella, helppo ajaa, vaikka valtavat paripyörät tuolla ihan taas hikivirtasi hiekkatiellä, mutta siis pellollahan tämä on ihan loistava peli. Sen kun antaa palaa vaan, valitsee oikean vaihteen ja traktori huolehtii lopusta. 8410 korvasi 8400 mallin ja tehoja oli saatu 10% enemmän. Kulutus oli myös noussut keskimäärin 10%, joten kulutustehosuhde oli pysynyt lähes identtisenä. 8410 valmistettiin Jenkeissä Waterloon kaupungissa, jonka suurin työllistäjä on John Deere 5300 työntekijällä. Se on paljon 68 000 ihmisen kaupungissa. 8000-sarja esiteltiin 90-luvun puolessa välissä ja suurin näkyvä muutos oli, kun kaareva hytti korvattiin uudella kulmekkaammalla mallilla. Edeltävällä kaarevalla hytillä pyrittiin estämään äänien kantautuminen hyttiin ja se esiteltiin ensimmäisen kerran jo 70-luvulla, joka oli pitkään tunnistettavin piirre John Deere-traktoreissa vihreän värin lisäksi. Uudessa hytissä pyrittiin saamaan paras mahdollinen näkyvyys joka suuntaan niin, ettei äänet kantautuisi liiaksi hyttiin. Melutasouksia on testeissä mitattu 72 desibeliä. Verrattuna edelliseen mallin 8410 pystyi vetämään 13 645 kilon painoa perässään, joka oli vain muutaman prosentin enemmän mitä edellisellä mallilla. Moottori on John Deeren oma 6081, jonka valmistus alkoi 1994 ja on erittäin luotettava sekä monessa 840 todellinen teho on ollut enemmän kuin mitä paperilla on ilmoitettu, kuten tässäkin. Saatavilla olevia varusteita olivat muun muassa automaattinen ilmastointi ja ilmajoustettu istuin. Tonninen ulosotto oli vakiona ja 540 sai lisävarusteena. Traktorin oli myös saatavilla Autotrack, jolla traktori ohjasi tietokoneen avulla pellolla itsestään. Painoa tällä 8010-sarjan suurimmalla mallilla on 9460 kiloa ja tehoa on 29 hevosta per tonni. Korkeutta on 3 metriä tuplarenkailla, leveyttä on yhtä paljon kuin päivän tasaajalla. Tässä traktorissa on Hitch Slip Command, joka oli automaattinen painonsiirtojärjestelmä, jota voitiin käyttää esimerkiksi kyntäessä, jonka herkkyyttä pystyttiin säätämään maaperän tasaisuuden mukaan. Comfort Command istuimessa oli parannettu jousitus ja verhoilu. Säätöjä on useita. Ratissa on pikalukitus sekä ylös-alas-säätö, jollainen toimintaperiaate on edelleen käytössä John Deere-traktoreissa. Command Arm kyynärnojassa on paljon erilaisia toimintoja, kuten Power Shift-vaihteiston valinta, käsikaasu, nostolaitteen ja hydrauliikan säätö, ulosoton toiminnot ja paljon muuta. Command Arm julkaistiin 8000-sarjan julkaisun yhteydessä 90-luvun puolessa välissä ja ajatuksena oli saada kaikki toiminnot yhdellä kädellä, jotta käyttäjä pystyi helposti ilman suuria liikkeitä hoitamaan kaikki toiminnot. Command Arm oli edelläkävijä toimintojen sijoittamisessa ergonomisesti ja kaikki on yhden käden ulottuvilla. Ainoastaan mekaaninen käsijarru on vielä vasemman käden tehtävä ja todella ahtaassa paikassa. Implement Management System oli muisti, jolla voitiin automatisoida 12 toimintoa, jotka olivat helposti valittavissa. Tässä traktorissa on Automatic Power Shift-vaihteisto eli APS, mikä automaattisesti hakee oikean välityksen kaasun painalluksen, kierroslupun ja nopeuden mukaisesti. Toki
8420 tuli pikkaisen paranneltu versio, mikä haki paremmin niitä tietoja ja se osasi paremmin myös hakea sitä vaihdetta. Tuossa kun kävin koeajamassa tällä, niin huomasin kyllä, että ei se aina osannut hakea sitä ihan parasta mahdollista vaihdetta. ABS-vaihteiston korvasi Autopower vuonna 2006. 8420 oli paranneltu sitä, että kun 8410 siellä oli vakio-ohjelmat, mitä se pyöritti, niin tässä se osasi paremmin myös muuntautua sen nopeuden ja näyttelyn mukaan. Eli jos joku on joskus ajanut automaattiautolla, niin siellä voi olla, että se vaihtaa 4 eri sellaisen vaihtamislogiikan mukaan. Mutta sitten kun otetaan joku uudempi auto, niin sitten siellä voi olla vaikka 10. Niin tässä on menty vähän samalla tavalla tässä näiden traktoreiden välillä. Muutenhan 8420 on hyvin samankaltainen. Eli siellä on sitä elektroniikkaa muutettu, millä on saatu vähän enemmän tehoa toki siellä alakierroksilla. Ja sitten on vähän saatu tuota vaihteistoa toimimaan paremmin. Eli sitä elektroniikkaa on siellä, sitä ohjelmointityötä on tehty paremmaksi. Ja toki tietysti saatu vähän paremman näköiseksi, kun on vähän uudemman näköiseksi muotoiltu. Kun tuli tämä 8420, niin se ei juurikaan sisuuskalultaan ollut kovinkaan erilainen, vaan se muotoilu oli nykyaikaisemman näköinen. Ja mitä jenkkifoorumeilta, niin tämä kuuppa tai konepelti tai mikä tuossa onkaan, niin se halkea kulma 20. Tässä 10, ainakin mitä itse olen katsonut tuosta, niin eipä siinä ole kuin vähän kulumaa ja pieniä jälkiä, eli on hyvänä pysynyt ja ymmärtääkseni tätä ongelmaa ei myöskään ole tässä mallissa. Tässä on aina merkillinen logiikka. Siis sellainen, että pitää vissiin valita se isoin vaihe, millä aikoo ajaa, sitten valita se auto ja sitten lähteä liikkeelle. Ja en tiedä. Äskettäin painoin siellä resumea, niin tiputti vaan pienen vaihteen ja vauhti hidastui. Ja 16 oli päällä, mutta tipahti 12. Kommentoi sinä, että miten tällä power shiftillä, automatic power shiftillä vaihdetaan. Minun mielestä se R8 IVT, se oli niin mukava, ei muuta kuin kaatua vaan ja antoi palaa, ei mitään väliä mikä vaihe siellä on, kun portauttamasta vaihteesta oli kyse. Jatketaan tätä mielenkiintoista hiekkatiepätkää. Koeajolla vaihteisto hämmensi minua hitaalla vaihtamisella niin ylös kuin alaspäin. Vaihteen vaihtumiseen saattoi mennä automaattiasennossa useampi sekunti. Olisi mielenkiintoista päästä testaamaan 8420 mallia, jossa oli kehittyneempi elektroniikka PowerShift vaihteiston ympärillä. Muutoin traktori on hiljainen sisältä ja paripyörät eivät juuri haitanneet ajamista, mutta kapealla hiekkatiellä piti olla aika varovainen. Nyt minä olen ymmärtänyt, miten tämä vaihteisto toimii. Eli otetaan se isoin vaihe, painetaan siinä kohtaa sitä autoa ja sitten vaan jos vaihteet lähtee tippumaan, niin se lähtee siinä hidastuessa. Ja sitten jos kiihtää taas, niin
pitää vaan malttaa. Ne aika pitkään joutuu pitää kaasua pohjassa ennen kuin se hakee sitten sen seuraavan vaihteen. Voi olla, että tässäkin on joku semmonen asia, mitä en ole ihan täysin ymmärtänyt, mutta tosi pitkään se miettii ennen kuin etenkin tuossa 15 ja 16 välissä, niin saa sen 5 sekuntia pitää kaasua pohjassa ja sitten nostaa vasta sinne takaisin vaihteita. Eli ei pidä hätäillä. Selkeästikin hätäilin tämän asian kanssa, kun ihmettelin, että no ei se nyt tuossa automaatissa, että samalla vaihteella mennään koko aika ja mitään ei tapahtu. Ja aina kun painoin sitten sitä resume-nappulaa, kun oli vaihdellut pikkusen vaihteita, niin sitten se osasi hakea sinne pikkasen fiksummin. Mutta siis oikeesti tää Command Arm on minun mielestäni aivan loistava, että nyykkarilla minä kävin, TM-nyykkäri millä kävin ajamassa, niin siihen verrattuna tämähän on oikeasti aivan loistava. Siis tämä Command Arm kun tuli markkinoille, niin tämähän oli uusinta uutta ja kuitenkin puhutaan 90-luvun puolesta välistä, milloin tämä on nyt tullut vasta 8000-sarjan yhteydessä, eli silloin tuli iso kehitysaskel. Automaatin valinta pitäisi olla jossain muussa kohtaan. Nappi pitää etsimällä etsiä, jotta sen voi valita, ja tunnoton nappi ei indikoi muutoin kuin digitaaliruudussa pienenä kuvakkeena, että on aktiivinen. Seuraaja oli 8420, jossa oli sama moottori ja 270 hevosta, mutta sen yläpuolelle tuli isompi 8520, joka oli 8020-sarjan suurin malli. Toivottavasti tykkäsitte taas tästä videosta. Kiitos kun jaksoit katsoa loppuun asti. Paina toki sitä peukkua ylös tai peukkua alas, niin näen, että miten paljon tykkäsitte. Laittakaa niitä kommentteja tulemaan, ja mihin suuntaan tätä kanavaa pitäisi taas kehittää. Ja pistäkää niitä ideoita, että mitä traktoreita voisi laittaa. Yritän vastailla kaikki kysymyksiin. Minulla on 3 lasta ja vaimo, jotka vievät myös oman aikansa, joten en kerkeä aina ihan kaikkiin kysymyksiin ja kommentteihin vastaavaa, mutta pyrin myös tykkäämään sitten, että jos minun mielestä se on ollut kiva kommentti. Yritän myös lisätä nykyään tekstitykset näihin videoille, että jos joku vaikka ulkomailta haluaa sitten katsoa, kiinnostusta sieltäkin suunnalta on tullut. Ja kiitos sinulle ja pitäkää hauskaa.